Tervetuloa kanavalle. Tällai kesän kynnyksellä parikymmentä astetta ulkona lämmintä ja aurinko kivasti paistaa ja tässä tehdään pieniä muistelmia ja tulevaisuuden ajatuksia ja mitä tässä on tapahtunut, kun ollaan oltu vähän aikaa hiljaa. Are you listening? Damn. Jääkiekkokisatkin pääsi vähän ohi, mutta vieraana mulla on kukas muu kuin Petteri Kallonen, julkis Perniöstä. Julkis Perniöstä, kenen kirjoissa? No mutta joo, ei mitään, kiitos Esko. Mun kirjoissa aina. Okei, sun kirjoissa. No joo, ei siis. Olen tavannut paljon televisioihmisiä. Mä olen tavannut joskus aikoinaan, ollut Yleisradiossa töissä ulkopuolisena konsulttina, niin mäkin tapasin paljon julkkiksia niin sanotusti ja ihan tavallisia ihmisiä ne oli. Ja onhan mun pikkuvelikin tietyllä tavalla julkkis ja hänen poikansa. Tämä on aika jännä aika tässä on ihan pakko muistella jotain vuoden takaista. Silloin tapahtui jotain ja voiko sä valaista, että jotain saman tapasta on tapahtumassa nytkin? Niin, vuosi on pitkä aika. Mitäs me silloin höpettiin? Me taidettiin puhua jostain kesästä. Silloin mä taisin olla jossain muualla käynyt reissussa. Nyt mä olen käynyt muualla reissussa. Että pääkaupunkissa on tullut vietetty vähän enemmän aikaa, niin kuin mitä normaalisti. Tietysti alkuvuosi meni salkkareitten parissa ja kevätkin meni vähän silleen, kävi siellä tekemässä koekuvauksia, arkistokuvauksia, ja sitten siinä samalla siellä on tullut vastaan myös semmoinen eräs naishenkilö, joka on sitten vähän onnistunut nakittamaan tämmöisen perniöläispojan, ja siellä on sitten tullut käyty aina vähän väliin, ihan mukava aika ollut, ja nautin joka hetkestä, ja kesä on vasta alussa, mikä on parempaa, että katsotaan sitten syksyn uudestaan, mikä on. Niin, jännä juttu, mä tiedä kuinka kauan tätä on kestänyt, mutta kun se on yrittänyt tavoitella, niin ei se ole saanut koskaan. Tämä voi olla, niin, siis sehän on hauska, mitä vuosi sitten esimerkiksi, niin silloinhan me pidettiin molemmat sellainen kesätauko, mutta mulla se tuli siihen, kun mä olin niin kaukana Perniöstä kuin ollaan ja voi, niin ei pystynyt edes tehdä mitään, mutta en mä tiedä, se on jo, ehkä täytyy muistaa, että vaikka mitä ihmissuhteet olisi, on tosi hauskoja ja mukavia ja niin poispäin, niin täytyy muistaa, että tämäkin on, mitä muistaa pitää nämä kontaktit ystäviin ja sitten niin kuin tämä podcast. Joo, hyvin menee muuten ja iloinen on ja näin poispäin, mutta miten sulla Esko? Ja tammikuun alkupuolella vuosi sitten, melkein puolitoista kohta, niin aloitettiin nämä mun podcastit ja videot. Ja niitä on sitten jatkunut tässä enemmän ja vähemmän tullut tässä näin. Ja mulla piti olla yksi kappale videoita ja jossain vaiheessa ehkä teenkin semmoisen, että miten tämmöisiä Rubikin kultioita ratkaistaan. Se jäi tonne historian syövereihin ja mulla on huikea kaavakokoelma. Mä näytän tällainen käsinkirjoitetun hienon kaavakokoelman, että miten mä ratkon Rubikin kultioa. Ja tästä mä oikeasti teen siitä kyllä sitten semmoisen yhteenvedon jossain vaiheessa, sen mä oon luvannut, niin mitä sä luulet, Petteri, että missä ajassa meikäläinen täysin sotketun tämmöisen Rubikin kultion heittelee kasaan? Mä en tiedä, kun mä en ole ikinä edes noittekaan kauheasti kikkailun menemään, että mitä mä voisin väittää, mä en tiedä, mikä on hyvä ja mikä on huono, mä tiedän, että jotkut pystyy vetämään niin kuin nopeasti sekunneista. Järjettömän nopeasti, joo. Niillä on silloin semmoinen kunnollinen kuutio. Tämä on semmoinen huono kuutio, tämmöinen, joka ei liiku ollenkaan. Ja sitten taas tämmöinen, mikä vähän paremmin liikkuu, niin tässä on jotain niin kuin mieltä, mutta tämäkään ei ole kilpakuutio. Eli kun mä teen jotain kuvioita, niin mulla se tällä hetkellä menee niin kuin tähän tyyliin, että mä lähden täältä liikkeelle. Mä pystyn tekemään tietyt tämmöiset näin nopeasti. Näin, joo, en mä tee 30 sekuntia. Ei sentään. Kilpakuutio tekee sen, että se naksahtaa paikalleen, jolloin kun tätä ei saa, jos se on vähän tällainen, niin sitä ei saa liikkumaan helposti. No, mulla oli tavoitteena saada kesäkuun alkuun mennessä, niin ratkaistuu yhden kerran. Mä aloitin joskus, olisiko ollut toukokuun alussa, alkupuolella ja kesti kauan, että mä sain 20 minuutissa ratkaistua sen kaavojen.
Ja sitten mun sorminäppäryys tuli oikean käden puolelta sen verran nopeaksi, että se tippui tuonne 12, sitten 8 ja 4 minuuttia on nyt tällä hetkellä se, se, niin kuin se mun okei, juttu. No ei paha. Mitä totta, hei Esko, siellä on kesä tullut, lämpöiset kelit alkaa, hellettä, ehkä pikkuhiljaa. Mitä, kesä, mitä, hei, mitä kesän suunnitelmia sulla on? Kerro sä vaikka eka, niin sit mä no, kerron vaikka ei, ei ole mitään sen kummempia suunnitelmia, ehkä jotain piha remppaa ja kasvien laittoa, jotain semmoista. On kasvihuone tietysti, siellä on 3 ostettua tomaattia, tai siinä oli semmoisia pieniä, pienehköjä taimia silloin, kun mä ne kuukausi sitten ostin, ja pikkusen joutunut lämmittelemään sitä kasvihuonetta, ja puutarhassa kaikenlaista puuhaa tulee tehtyä, ja sitten mulla on erilaisia, tuolla Paimiossa on tullut käytyä, ja saattaisi olla semmoinen tilanne, että tänä vuonna voisi tulla taekwondossa niin 4 asteen mustan vyön koe. Se on kova, se on kova. Puutarhahommat on sulla lähellä sydäntä. Onhan ne on, joo. Ja sitten se on kiva, kun saa sieltä kasvihuoneesta napsia omia kasvihuonekurkkuja ja tomaatteja, niin se on todella juhlallista. Mä oon tottunut, jotenkin viime kesät on tottunut, että menee silleen, että aika paljon niin kuin reissaa jossain tai jotain tällaista. Ja kyllä mä luulen, että totta kai haluan nauttia, toivot tulee lämmin kesä ja kaksikin, ja sitten niin mökkeily, ihan varmasti olisi tosi kiva lähteä viikonlopuksi jonkin mökille, ja vaikka vuokrata niin joku mökki ja mennä sinne, ja sitten tietysti uida ja liikuskella ja ulkoilla, ja sitten varmaan tulee käytetty junaa aika paljon ehkä hyödyksi, jos tilanne semmoiset sallii, että tulee ehkä käytyä jossain sitten siellä sun täällä Uudelmaalla tai jotain muut vastaan. Mutta ei ole silleen niin kuin isompi plääne, mutta nauttii kesästä, koska Suomen kesä on niin lyhyt ja se menee niin huijauksessa ohi, kunnes sitten syksy tulee ja ne sateet taas. Että nyt täytyy nauttia kyllä ihan totaalisen paljon kuva poistuu. Joo, ja tietysti mulla on nyt, kun me ollaan tennissenioreissa siirretty ulkotennikseen, niin toivotaan, että viime torstain kaltaisia myrskyjä tai vesisateita ei hirveästi tule. Ja tänäänkin olin yhdessä toisessa jutussa tuolla Turussa, niin kerkesin siitä tuonne 40 minuutiksi tennikseen. Ja taas jatketaan nämä hallivuorot on nyt niin kuin siirtynyt meille. Meitä on semmoinen 8-12 tennisseniori 65-85 vuoteen asti. Okei, kyllä. Se on ihan kiva. Ja sitten välillä, aina silloin tällöin välillä, niin käyn myöskin kiertämässä golfkentällä, eli muutama kierros on tullut tehtyä sielläkin. Joo. Hei, ehdottomasti vähän, jos ei tässä videoita ennen tule, niin kohtahan juhannuskin on, niin sitten voidaan tehdä vaikka erikseen puolesta, että mitä juhannussuunnitelmia ja niin poispäin, vai tiedätkö sinä valmiiksi, että mitä juhannuksena teet? Ei ole mitään suunnitelmia. Pojan pojat kävi tuossa viikonlopun ennen niin kylässä, olivat 3 yötä meillä ja vähän hoitovaikeuksia, tai vaikeuksia, mutta hoitojuttujen takia, eli haluttiin heidät ja pojan perhe halusi, että me hoidettaisiin muutaman päivän ja ihan kiva oli vaikka sateesta. Niin. Ja saman tavasta, siis juhannuksena voi olla samanlaisia systeemeitä sitten edessä jollakin tavalla ehkä. Se on juhannuksena parikin vaihtoehto, että joko lähtee Perniön hallin lavalle katsomaan vähän juhannuskokkoa ja sitten siellä on luultavasti jotkut tanssit tai jotain, tai sitten on myös ehkä mahdollista semmoinen mökkiviikonloppu, että okay. Vähän on valinnan vaikeuksia siinä sitten, että heitetään kruunaa ja klaavaa, että molemmissa olisi hyvät puolensa. Onko sulla joku mökki tiedossa jo vai vuokraisit jostain? Se on, siinä olisi vähän semmoinen porukalla semmoinen niin kuin luultavasti tuolta Härkisalosta päin sitten, niin on niin kuin tiedossa, mutta ei tiedä, joo, mökki on aina ihan kiva. Joo. Mutta hei! Tämä oli tämmöinen. Sen verran vielä tietysti, että soittamisen harjoittelut, harmonikkaa soittelen ja yritän opetella laulamaan. Onko se vaikeaa? Se on pirskatin vaikeaa. Itse asiassa mä pystyn Elviksen kanssa laulamaan Can't Help Falling in Love ja Love Me Tender lähestulkoon nuotilleen
ainoa juttu on, että mä en saa soimaan sitä vielä sillä lailla. Ei, saa, ei ole semmoinen hieno ääni, siis siinä mielessä. En mä Elviksissä ole pyrkimässäkään, mutta se, kuulosti, se on jotenkin järkyttävä hieno tuntu, kun et ole ikinä laulanut, siis oikeasti ikinä laulanut. Ja sitten kun sä tunnet, että kun sä soitat, tai soitat yhtä nuottia ja sun oma lauluääni, tai rääkyminen, niin menee siinä samassa. Ne niin kuin resonoi toisiinsa, ja sitten sä tiedät, että tämä meni oikein. Ja sitten saman tien mä huomasin, että tuli soitonopettajan kanssa juttua siitä, että huomasin, että Elvis lauloi yhden nuotin puolisävelaskelta pieleen. Että saattoi niitä mestareillekin. Nimenomaan, juu. Toi kuulostaa ihan kivalta. Sellaista. Tämmöistä, joo. Tämmöinen tällä kertaa ja katsotaan, että saadaanko jotain aikaiseksi ennen juhannusta. Että tässähän melkein eletään vielä niissä juhlatunnelmissa siinä mielessä, kun Tampereella oli nämä kisat, MM-kisat jääkiekossa ja Suomi voitti kultaa. Ja toivottavasti ensi vuonna mennään samalla tavalla melkein, kun ollaan Suomi-Latvia. Suomessa ja Latviassa on nämä kisat. Eiköhän se mene. Kyllähän ne menee siihen tyyliin. Kiitoksia kaikille ja... Muistakaa käydä kurkkaamassa Petterin kanavaa ja pistäkää kanavaa, molempien kanavaa tilaukseen myöskin. Ja saa ehdotella, saa kommentoida ja ehdotella erilaisia aiheita. Joo, hei, ihan oikeasti nekin, ketä mä tiedän, että katsoo tätä, niin kommentoikaa ihmeessä, että mikä tämä videota ja millaista sooria tuli. Hyvä, kiitoksia kaikille ja palataan juttuun. Palataan, moi. Hyvä, morjens. Bye.